level where edge of sphere kaupoissa. Käykää tuon hakeen. Ja tota, mä lähden nyt sinne, missä enkelit on pelkää. Suksi on täällä. Poltan. Tuolla on ainakin mono. Onko se jalka ehjä? On se yhtä palaa. Mitäs mä saan tämän? Mä saan suksen pois. Kato. Siellähän se on. Ei kyllä nousi sitten niinku mitenkään. Nyt nousi. Huhhuh. Nimittäin raskasta toi urheilu. Where Angels Fear olisi kaupoissa, niin 7.3. Käykääpähän noukkiin.